Sveitsi Vainio, Sveitsin turnauksen ensimmäinen matsi. Hyvä peli ja Saipalta maalin tappio, mutta minkälaisia ajatuksia itsellään illan pelistä? No niin kuin sanoin, että hyvä ja rohkeat peli oli mun mielestä koko ottelun läpi ja varsinkin eka erä. Niin saatiin aika hyvää myllyä ja painet sinne kaverin päähän ja ei ollut huono joukkoja ollenkaan vastassa. Yksilötaidolla tekivät ja muutamasta vähän meidän pienet hassista tekivät maalit, mutta meillä oli paikka ja mun mielestä oli tosi ihan hyvin. Voitu voittaa ja ansaittukin ehkä jopa voittaa. Hyvät fiilikset sillä ei jää, vaikka hävittiin. Mutta paras peli meillä treenipeleistä nyt, mitä ollaan pelannut ehdottomasti. Niin siihen ensimmäiseen kahteen erään varsinkin, siihen taisi olla paikkoja sillä tavalla, että niillä olisi parikin peliä voinut voittaa. No kyllä, siinä oli, pitäisi olla, siitä ei voi itseasiassa syyttää, että pitäisi olla ehdottomasti tehokkaampi noissa tehdä maali. Ylivoimaa ei hirveästi saatu, kaveri teki ylivoimalla, tässä tehdä muutama. Pienet jutut ratkaisee jo tehokkaampi mitä se on. Minkälainen toi Sveitsin joukkue oli? On siinä paljon eroja muut niin kuin kotimaisen joukkueeseen? No en mä. Samaa peliä se on vaikka siellä on tommoset jätkät vastassa. Että ehkä saattaa olla vähän isompi jätkät ja ehkä vähän fyysisempiä. Eipä juurikaan, mä tykkäsin kovasti pelata. Vauhti oli kova ja kiekko liikkui, niin se on mukavaa silloin pelata. Niin kuin sanoit, Saipalta paras peli tähän harjoituskauteen, niin oliko se ketterä matsi jonkinlainen herätysjoukkueelle? Sen jälkeen kaksi aika hyvää peliä kuitenkin. No, mahdollisesti koko ajan me ollaan mun mielestä oli ehkä vähän vähän heikko esitys meiltä, mutta kyllä nämä kaksi peliä on osoittanut sen, että me pystytään voittamaan ihan kenet vaan ihan milloin. Mites toi oma fiilis tästä harjoituskaudesta henkilökohtaisella tasolla? Terveenä kun on pysynyt, niin kohtalaisen mukava pelata. Kyllä nautin joka hetkessä, mitä saan tuolla kaukolosolla ja toivotaan, että jatkuu näin, että saa pelata ja pysyisi terveenä. Joka ilta vaan kaikki likoa ja joskus sattuu hassusti, että paikat ei kestä, mutta nyt mä uskon vahvasti, että menee hyvin ja kestää. Nyt on mun aika kyllä sen puoleen. Että mukava pelata, nautin ehdottomasti joka pelistä. Kiitos. Kiitos.